miten? Jos joku vielä somettaa, että elämäni on helppoa, niin työnnän myrkkypistimeni esiin ja tuikkaan. Eli joku tubettaja tai somepersona. Totta. Tai kotirouva. Olen aina tiennyt, mihin olen tähtäämässä ja tehnyt määrätietoisesti töitä sen eteen. Olen etsinyt ponnahduslautoja koko nuoren ikäni. Olen ollut milloin missäkin markkinoilla odottamassa vuoroani. Edustusvaimo. Jääkiekkovaimo. Onks tää nyt Sirpa Selänne? Olen nähnyt vaivaa noustakseni siivilleni, ja se ei ole helppoa lentopelkoiselle ampiaiselle. Niin kuin sanotaan silleen, että... Et se on pistelijäs. Niin, sitä just. Kenestä sanotaan? Ei kenestäkään. Minusta. Mitäs oot sinä? Niin. Mut sä sait sen! Vaikka tos sun meno aika vetelää ja etetyt entinen kenenkään. Mä en kestä, mä tiedän tän äänen. Sä puhut sitä etelää, se saa mun levikset repeämään. Vaikka tos sun meno aika vetelää ja etetyt entinen kenenkään. Mä tiedän. Ennen kuin sä ohitat mun hälärin, niin mieti kuinka moni osas tehdä sulle älärin. Jos mä lähden muistapa tämäkin, et se ois vähän niinku joku veis sulta änärin. Pitäskö mun takaisin soittaa, kun silloin sä et voi mitä muuta kuin voittaa. Kun ne koittat on voittaa, niin katsotaas kenen huuli on tällä kertaa sabotage. Vaikka tos on meno aika vetelää ja etsit entinen kenenkään. Mut aina kun sä puhut sitä etelää, se saa mun levikset repeämään. Vaikka tos on meno aika vetelää ja etsit entinen kenenkään. Mut aina kun sä puhut sitä etelää, se saa mun levikset repeämään. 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 Se saa